Wesh YouTube, mikä meininki? Tänään Streetkill vuokki vittu skuuttaa. Okei. Video lopukkaa tähän. Tää jatkuu. Tää on kyllä aina vittumainen vlogi. Valla! Joku pizza unohtu valla. Onko parkkia tuolla, onko nähti? Wesh YouTube, me tultiin Myyrmäkään. Mä unohdin kuvaa Rastilasta klippejä, mut joo, Myyrmäkää. Wesh YouTube, me pullapattiin Myyrmäkää. Tänään ehkä jotain klippejä. Toivotaan, että jotain klippejä, mun täytyy vaan muistaa kuvaa. Nyt pitää kiristää mun potkulauta, koska mun dekendissä on vähän löysällä. Hei, minun potkulauta on nyt kireä. Tee jotain. Ei me olla kuskeja tässä. Niin, me ei olla. Tää on joku ihan juntti valla. Tee joku temppu. Tee joku temppu. Vittu saat leipä. Wesh. Sinä teet nyt. Olet juntti. Tuolla grabia ei näkynyt. Antakaa mäkin tee temppuja hei. Antakaa. Oliko tiellä? Eikä ole tiellä. Ei tunneta niitä. Eikä olla kuskeja. Tää on kuski. Mikä vielä? Joo toi. Vip vaan. Ei jaks. Vaan vip. En mä saa vaan vippiä. Mitä? Ei se. Juu. Ai ja vittu, tää oli hyvä. Ui vittu. Ai vittu mun ilta. Oi vittu. Mä et saa videolle sitä. No saat nyt kuitenkin. Oho. Sain videolle. Mä sain tuon kuvamateriaalille. Se meni! Mä tein uudestaan, se oli hauska. Minä sain tuon kuvamateriaalille. Oi! Ai vittu! Ai mulkapää! Sitten sieltä Alela! Ykkösellä meni. Sieltä tulee Hemo 360. Oho. Miten väksytä dekki? Ot väksiä. Teet tälleen, kuulet se on ihan vitun kuiva. Se ei saa olla tolleen. Annat vähän rakkautta dekendeille. Tosi paljonkin rakkautta dekendeille. Sitten vedät nää reunat tälleen kivasti. Keskeltä silleen tällaisessa kulmassa, että se jää siihen. Ja sit pitää muistaa nää Smith-anglet myös, mistä täällä on kräkkejä. Mitkä ihmeen kräkiitä ja ei tästä mitään. Ei niitä oo enää. Ei näitä tarvii mihinkään. Ei, mutta nämä reunat on tärkeimmät valla. Sitten varsinkin nämä 5-kohdat. Ja No niinpä. Tämä kohta on tärkeä. Ja tämä. Tämä on Prova House video. Ja sitten katso. Nyt kun liukuu klikkari, mitä voitte tehdä näin? Ehkä. Eihän se liuku. Ja teet tällaisen tempun. Tuolle. Hän ei saa potkulauta. Se on hyvä temppu. Onko? Sieltä tulee seuraava temppu. Tämä on vähän kuin National Geographic arkaluonto apinanomaisessa liikuntapuistossa täällä Myyrmäessä. Tämä on Apinamäki. Vittu en mä osaa. No miksi et opettele? Mä en tiennyt, että meillä on villi merileijona paikalla. Mä en tiennyt, että meillä on villi merileijona paikalla.
Hyvä katso. Tämä apina, ei anteeksi, Villi Merileijona teki juuri temppu. National Geographic. Look, mäkin teen nyt. Häh? Maapina. Ei kun hei. Juntti kuvasi mun persettä. Tämä Juntti. Mä en pysty tähän enää. Täällä tullaan piilossa. Täällä vetää National Geographic luontoraportti. Täällä vetää joku ruotsalainen apina temppuja omassa temppumaailmassaan. Nyt hän pomppasi. Ruotsalainen apina vetää. Hej, jag är Peter. Jag heter Homo. Villi Merileijona. Villi Merileijona. Villi Merileijona. Säikähdin Villiä Merileijonaa. On mun närgänä. Ootkin on raportti. Oot mun raportti. Vähän on linoa kuvausta, mutta ei se haittaa. Ai on. Tuosta tulee barse. Siitä vähän lisää Merileijonaa ääniä teille. Tritkill. Voi ihan Gargamel. Sieltä tulee. Ei mennytkään. Junttivalla. Mä lähdin vielä tätä baatsi. Mitä sä haluat vetää? Täältä tullaan kovaa vauhtia. Tällainen ruotsalainen apina. Mä oon vittu tässä! Sä oot niin iso. Äijä. Valla. Ui vittu! Mitä tapahtuu? Mä lipsahin! Sain kynsiä. Nyt! Portelaavasta käytää jotain vittu. Ui vittu! En vitussa tää enää. Hänen takarengas pyörii. Hän syö kynttä. Boing. Bajajajaj, mitä helvettiä? Mentiin vai? Joo. Ei, mut me mennään nyt kauppaan ja nyt tää vlogi varmaan loppuu, koska mulla on juntteja. Runkkuparkki! Koira melkein hyppäsi auton alle. No joo guys, vlogi ei loppunut vielä. Mennään kauppaan. Ja tässä on Sisu, tässä on Miihal. Väärään suuntaan. Ai vittu, mitä sä haluat? Mitä? Minä haluan sinua. Mitä? Vielä. Mennään tää. No vittu koskee mua! Täällä on ihmisiä. Prisma. Siinä on Sisu. Meidän ruotsalainen apina valla. No, tässä on tämä valkopunainen apina. Ja mustapuna-apikka. Kaljaa. Niin haluukin. Sä et voi ostaa kaljaa enää. Mä tiedän, ja se harmittaa minua erittäin paljon. Mä en tiedä paljon mulla on rahaa, mut sillä niin mä ostan Coca-Cola. Sun saa soilla. Ei, mä ostan Spirit. Minä en pysty päättämään, että mitä haluan juoda. Oh. Citrus. Lemonadi. Mitäs sinä otat? Otan. Evers Sanders. Hyvä valinta. Apelsiin. Ei, otin Apples. Abelsiin. Valla. Tonne. Hei. Paistopisteessä on alennus. Tää aikaisempi klippi loppu tähän, mut venää siis. Eikö se osaa näin? Ota, niin tälleen päin joo. Niin. Ei ollut minä. Äijä, me skämmättiin. Täällä on... Kato. Prima. Me skämmättiin.
Kato mitä tässä on. Kato mitä tässä on. Kato mitä tässä on. Sait ostaa multa olla. Mä otin vaniljagiflareit. Tässä on appelsin. Ja mulla on perseessä tällainen. Mielu sä halusit safkaa valla. Kato tää. Sä et ollu sneaky. Sä et ollu sneaky. Mätät. Miel, mikä sun nimi on? Korkeammalla kuin pilvet valla. Ei vittu. Keskity ajamiseen, poika! Tämä auto ajaa itse. Menee kuule korvat rikki tämmöisestä, pojat. Tämä on hyvä biisi. Nussi poliisia. Hämäkäkkimies. Hämäkäkkimies, hämäkäkkimies, hämäkäkkimies. Kikkelimies. Nussin poliisia.